Glory be to the bomb and to the holy fallout as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Elokuuta 1953. Vajaa vuosi Yhdysvaltojen jälkeen räjäytti Neuvostoliitto ensimmäisen vetypomminsa Semipalatinskin koealueella, ja laajan ydinasekilpavarustelun aika oli alkanut. Jo tätä ennen oli Yhdysvalloissa kuitenkin alettu valmistella kansalaisia ydinaseiden käytön mahdollisuuteen. He did what we all must learn to do. You and you and you and you. Duck and cover. Tehdään heti yksi juttu selväksi. En aio sanoa elokuvan Dr. Strangelove or How I Learned to Stop Worrying and Love the Bomb, siis tohtori Outolempi, eli kuinka lakkasin olemasta huolissani ja opin rakastamaan pommia, koko nimeä kuin tämän kerran. Muuten esittelyni kestää tunnin. Dr. Strangelove tuli ensi-iltaan vuonna 1964 ja sen ohjasi legendaarinen Stanley Kubrick, josta kuulemme myöhemminkin. Kubrick oli tunnettu perinpohjaisesta valmistelusta. Jos jokin aihe, kuten vaikka Napoleon, herätti hänen mielenkiintonsa, hän keräsi kaiken mahdollisen asiaan liittyvän tiedon, tutustui siihen ja järjesti sen sitten pikkutarkasti. Tämä oli sitten myös yksi niistä syistä, joiden vuoksi hänen uransa edetessä uusien elokuvien välit pitenivät. Kubrick oli kiinnostunut ydinasevarustelusta jo 1950-luvulla ja alkanut sen lopulla harkita elokuvaa aiheesta. Hänen elokuvansa Lolita ollessa tuotannossa vuonna 1961, Berliinin kriisi kulminoitui Berliinin muurin rakentamiseen ja kylmä sota kuumeni entisestään. Kun samaan aikaan Kubrickille annettiin luettavaksi entisen kuninkaallisten ilmavoimien upseerin Peter Georgein romaani 2 Hours to Doom, Yhdysvalloissa Red Alert, muuttui Kubrickin harkinta selkeäksi tavoitteeksi. Kubrick huomasi kuitenkin olevansa epävarma siitä, mikä olisi oikea tyylilaji käsitellä potentiaalista koko maailman ydintuhoa. And then when you read the literature in the field, your first reaction superficially is you're very encouraged because you suddenly realize there's this whole body of thought that's gone into the whole thing, and you think, yes, well now and then as you read on and become more involved, then you begin to realize that all these things lead to very paradoxical outcomes. And in reviewing the whole thing, every line in it leads to a paradoxical point. And I suppose this was the most thematically obvious thing about Dr. Strangelove was the paradoxical outcome of any particular line of thought. Joulukuussa 1962 kirjailija Terry Southern oli kotonaan ja tarkkaili ensilumen laskeutumista, kun hänen vaimonsa tuli kertomaan, että Stanley Kubrick toivoisi kirjailijaa puhelimeen ja haluaisi vähän rupatella. Southern kertoo: en yritä rekonstruoida keskustelua. Riittää kun sanon, että hän kertoi aikomansa tehdä elokuvan meidän epäonnistumisestamme ymmärtää ydinaseiden vaarat. Hän sanoi, että hän oli ajatellut tarinaa suorana melodraamana tähän aamuun asti, kun hän heräsi ja tajusi, että ydinaseet ovat liian järkyttäviä ja liian fantastisia, jotta niitä voisi käsitellä tavanomaisella tavalla. Hän sanoi, että hän näkee sen nyt vain jonkinlaisena hirvittävänä vitsinä. Nykynäkökulmasta voisimme väittää, että kyllä huumoria ydinsodasta oli silloin jo tehty paljonkin, mutta tahatonta ja enimmäkseen viranomaisten toimesta. Sundays, holidays, vacation time, we must be ready every day, all the time, to do the right thing if the atomic bomb explodes. Duck and cover! This family knows what to do, just as your own family should. They know that even a thin cloth helps protect them. Even a newspaper can save you from a bad burn.
With the knowledge of the first atomic explosions to guide us, our chances for survival will be far better than those of the people of Hiroshima and Nagasaki, if we act on our knowledge and are prepared. Finally, prepare the shelter area and collect all necessary shelter equipment. Dr. Strangeloven tarinan lähtökohta on sama kuin myös vuonna 1964 ilmestyneellä elokuvalla Fail Safe, pommin varjossa. Täysi ydintuho uhkaa, kun Yhdysvaltain pommittajat väärin perustein aloittavat hyökkäyksen Neuvostoliittoa vastaan. Saadaanko hyökkäys peruttua ennen kuin on liian myöhäistä? Dr. Strangeloven tehoon ovat vaikuttaneet sen sysimustan huumorin lisäksi oleellisesti sen kuvaus ja lavastus. Gentlemen, you can't fight in here. This is the war room. Kerrotaan, että kun Ronald Reagan astui presidentin virkaansa vuonna 1981, hän pyysi kansliapäällikköä näyttämään itselleen sotahuoneen, jolloin tämä joutui kertomaan entiselle näyttelijälle, että tila oli olemassa vain elokuvassa. On helppo väittää, että myös Kubrickin tausta lehtivalokuvaajana näkyy monissa elokuvan visuaalisissa ratkaisuissa, vaikka kuvaaja Gilbert onkin kertonut, että Kubrick vaikutti vain tiettyyn pisteeseen kameran aukoissa tai linsseissä. Hänen ideansa oli ottaa Polaroid-kuva kohteesta, näyttää se minulle ja kysyä, mitä mieltä olet. Minä sanoin, se on kamala, ja näin me etenimme. Yksi Dr. Strangeloven pilareista ovat sen näyttelijät, ja erityisesti Peter Sellers kolmoisroolissaan nimihenkilönä, Yhdysvaltain presidenttinä ja brittiupseeri Mandrakenä. Väitetään, että Columbia Pictures, joka tuotti elokuvan, oli vakuuttunut siitä, että Kubrickin aiemman elokuvan Lolitan suosio johtui vain siitä, että Sellers esitti siinä eräänlaista kaksoisroolia ja studio vaati samaa Dr. Strangeloveen. Itse asiassa Sellersin oli tarkoitus näytellä myös strategisen pommikoneen kapteenia T.J. Kongia, mutta jalkaan sattunut pieni haaveri esti häntä liikkumasta pommittajan lavasteissa ja roolin sai Slim Pickens. General Turgidson, I find this very difficult to understand. I was under the impression that I was the only one in authority to order the use of nuclear weapons. That's right, sir. You are the only person authorized to do so. And although I hate to judge before all the facts are in, it's beginning to look like General Ripper exceeded his authority. It certainly does. Far beyond the point I would have imagined possible. Ei voine pitää juonipaljastuksena, jos kertoo, että elokuvan lopun piti alun perin olla varsin toisenlainen kuin se on nyt. Tarinan päätökseksi kuvattiin melko eeppiseltä kuulostava 11 minuutin piirakanheittosota, jossa toisiaan tulittavat paitsi amerikkalaiset ja venäläiset, myös Yhdysvaltain armeijan eri aselajien edustajat. Kohtauksesta on valitettavasti jäljellä vain valokuvia ja aikalaiskertomuksia. Columbia Pictures suhtautui suurella epäluulolla huumorin käyttöön näin vakavassa aiheessa ja oli varma siitä, että elokuva ei tulisi olemaan kaupallinen menestys. Mutta toisin kävi. Elokuva oli niin yleisö- kuin arvostelumenestys, ja samalla se sinetöi Englantiin muuttaneen Kubrickin aseman itsenäisenä elokuvantekijänä. Voine väittää, että se myös vaikutti mustan huumorin ja satiirin käyttöön vakava-aiheisissa studioelokuvissa. And now, the distinguished television news commentator, Mr. Howard Beale. Ladies and gentlemen, I would like at this moment to announce that I will be retiring from this program in 2 weeks' time because of poor ratings. Since this show was the only thing I had going for me in my life, I have decided to kill myself. I'm going to blow my brains out right on this program a week from today. What the hell's going on? Prepare yourself for a perfectly outrageous motion picture. Where'd you want it? I couldn't care less. I've been off duty for the past 10 minutes. What a light.
Come in, Sammy. Come in, Red. Are you receiving me? Come on. Let's make movies. Hey, come back! Movies! Nyt päästämme pommituslaivueen lentoon ja käännämme katseemme kohti seuraavaa kertaa, jolloin käsittelemme samuraiden kunniakoodin kipeämpiä puolia. Tai sitten emme. Antoisaa elokuvaa.